No niin, ja tervetuloa uuteen LS Gaming-video, melkein sanoi Industrial Sky, kun mä just äsken kuvasin sen. Tän se on kyllä latautumassa kuitenkin. Ja niin, elikkä kuten näette, niin me on tässä näin kaivelemassa täältä näin pinnan alla. Tässä näin, koska niin, niin me tos äsken... Niin silleen, jos tähän laitoin lasia ja tein tuohon vähän seinää, jätin soralla ja sitten niin tuolta kanuva vettä. Että niin, niin. Tähän näin ja... No. Noin, niin nähdään, että ainoastaan tossa on lasia. Ja niin, ja sitten me on kyllä tuohon merkannut noin. Tolleen noin. Niinku yksi neljännes tehty. Ja kuten näette, niin tässä on tämmönen pylväs, tai tämmönen hommeli. Ja tähän tulee hissi tänne maan päälle. Ja täällä näin, niin nähdään, että ne on tehnyt vähän hommia. Ja kerätäänpäs täällä pampuu. Ja on mulla tää unohtunut auki. Kun tossa no, kuuli jotain örvelyä, niin sieltä niin pakko aukasta tuo. Ja yksi zombi oli semmoinen yhden blokin pimeässä tilassa. Ja... Niin. Mä en oikein muista, että mitä kaikkea meillä oli viime jaksossa. No. Onko se tosi verran aikaa kuitenkin, kun ei tänne. Niin no, tässä on tämä kasvihuone, jos sitä ei silloin ollut. Tätä vallihautaa ei vissiin kyllä tainnut olla vielä silloin. Nyt on tommonen. Hienot valopukit. Niin jo tuolla on sitten toi hissi. Ja siellä oli portaalihuone, mutta sitten me kohta selitän, miksi ei ole enää. Tähän tulee tämmönen enchanttaushuone. Vaino Korvela. Vaino Korvelalla ei ole ilmeisesti modeja. Ja täällä on tämmönen konehuone. Ja miten noista kerhölle myöhemmin. Tässä on tämmö kone, millä me teen näitä Cracked Stone Brickkejä. Tai näitä näin. Ja se on ihan vaan, että kun on tolleen täällä näitä normikivitiiliä. Ja sitten on vettä toisella puolella. Ja laavaa toisella puolella. Niin se niinku jonkun ajan kuluttua muuttuu semmoiseksi tämmöiseksi. Sitten mulla on vaan blockbreakeri tossa. Ja sitten on nappula. Ja tuolla on deployerit. Ja ne laittaa uudet tommoset. Sitten tässä on nämä koneet. Aika, täällä on kikkupari. Tinaa. Rautaa. Kultaa. Ja kuten varmaan huomaatte, pukkit. Ja sitten... Tässä näin, meillä on tämmönen systeemi, että niin, miten pääsee sisälle, vaikka tosta, vai sitten. Niin, että tässä on niinku blockbreaker, tuolla on cobblegeneraattori, sitten tässä on recycler. Mikä siellä tuu mitään? Noin. Tää on mielenkiintoista. Se ei jostain syystä tähän oikein tehdä tuohon tota kuplee. Tai pukaamista. Onks nelisäätänyt jotain?
kaipaan selitystä nelivarvosta. Joo. Niin, no, kuitenkin tässä on silleen, että tuolta tulee laava, niin tähän tulee kobleja. Ja laittaa nyt silleen toimintaan. Noin. Ja niin, eli sitten tuolta tulee pulssia. Ja sitten siitä tulee koble rekykleriin. Tää ottaa scrapit pois. Ne menee tän item-detektorin läpi. Ja sitten täällä on counter. Laskee 64. Sitten kun tulee 64 täyteen, se resetoi itsensä ja lähettää pulssin tänne, mikä kääntää tämän toggle-latchin. Toggle-latchi aktivoi timeri, mikä on laitettu 150 sekuntia. Ja sitten niin, samalla myös niin, tämän johon sille sammuttaa. Ja se laittaa tuon masfabin päälle. Kun on kulunut 150 sekkaa, tämä kääntää toggle-latchin masfab pois päältä. Ja tässä on tuonne anti-cover. Elikkä siis just semmonen koko blokki, mistä puuttuu coverin verran. Pöydetään tuossa vähän vettä tähän ämpäriin. Ja niin, sitten täällä. Niin meillä on tälleen muutama batteriboksi. Alla Furnace. MFE... Miksi niin vähän sähkö? Aha, joo. No, tänne tunkenut liikaa näitä ämpäreitä, niin tää on mennyt jumiin. Elikkä siis täällä, niin mulla on tämmönen systeemi, mikä... Herran jumala, ton veden kanssa nyt. Ja, niin no, kuitenkin siellä on tämmönen vesivoimala. Täyttääks on tämpäreet? No ei tietenkään. No, joku on vähän omituisesti. Elikkä niin, sit se tuottaa sähköä tonne. Ja sit meillä on toi geothermalkin. Mä laitan vaikka se toiminaan. Just tää on muuten materia 4. Ja tuolla lavaa. Ja hetkinen. Niin, joo. Ja sitten tänne taas me on tehnyt tämmöset huoneet. Tässä olisi niinku hissi. Tulisi menemään tonne ylös. Se olisi frameillä. Ja niin. Ja sitten siihen, että niin, minkä takia tuolla ei ole nää portal-huonetta. No. Ja noin maseratorit pukaa omituisesti. Aina kun mä oon täällä kaukaa, niin ne on kääntynyt sille ihmeellisesti. Aina nyt. Niin. No, koska pukki. Ja mennäänpä spawna. Villakereita. Sitten täällä. Enderpiki käyttää tarkoituksen Dragon Egg hinta 5 timoa. Täällä on muutama Dragon Egg ja 5 timoa. Tulee mitään. Ja niin, rakennakaus spawnista. Ah, joo. Ja tuolla on vankila. Katsotaan vaan. Ja niin, no, tarviiko sitä nyt selittääkään. Ja sitten niin näihin juttuihin, elikkä niin, täällä on portaali Netheriin, ja täällä on portaali Endi. Miksi on silleen? No, tietysti Endihän, no se voisi olla siellä, missä se oikea portaali on, mutta se nyt on tossa. Koska niin, tää on paljon kätevämpää. Ja Nether, no, koska kaikki spämmi portaaleja kaikkialle, kaikki on niin lähekkäin, niin se kuka ekaan teki portaali, niin kaikki tuli sen portaalissa sitten. Elikkä niin, tässä nyt pääsee tälleen Netheriin. Ja niin, ja sitten niin, tästä
takas päämaailmaan. Ja sitten täältä pääsee endiin. Moi. Ja tuommoinen minun skavan auto kana. Ja tää mattomus kävi vähän bugaamaan. No niin. Ja kuten varmaan huomaatte, niin death point. Katsotaanko meillä? Näköjään. Death point. Just tarkoitus piti olla enemmän. No, kuitenkin. Me on kuullut pari kertaa täällä, koska me on vähän Athamilla tullut tänne leikkimään. Koska mä tykkään käyttää nyt Ender Pearlia. Niin meillä on muutama. Muutama Ender Pearl, tuolla hiekka. Ja niin, no miksi on kuin pari tää? No, tän verran täällä. Täällä on tän verran tommosta. Aina tässä on Blast Protection yksi, mikä on surkea. Entissä. Tämmöstä. Noin. Ei oo vielä. Ja sitten nää mun kamat. No, täällä on Blast Protection 1, Protection 1 ja Projectile Protection 2 ja Feather Falling. Elikkä me otan vähän vähemmän putoamisesta vahinkoa. Sitten on... Tästä tuli mulle oikeesti yllättävän hyvää. Tää olisiko joku 14 levua tai semmonen, niin meni. Tälleen hyvä. Hyvä tehokas viekka. Ja sit plussia saa paljon kamaa. Ja sitten täällä on Flame 2 Power 3 ja Punch 1. Niin. Ja sitten nämä pyöreät kiviprikit. Niin jos joku ei tiennyt, niin tässä uusi massa Red Powerin versiossa niitä pystyy craftaamaan, niin ne craft kaatui. No niin, eli joo, nyt tää on. Mulla ei ole käynnisty peli uudelleen, niin sitten se korjaantuikin. Elikkä niin, näitten resepti menee tolleen. Ihan vaan perustune prikkei. Tulee 4 ja sitten tulee 4 noita. Tai sit, no, niin, mikroblock. No niistä ei tarvi välittää. Ja niin. Ja kato moi. Joo. Näet. Spawnaa tälle ihan mukavasti tänne. Taas kun nää pukaa täällä mun ihmis. Jaa. Mä tulin sit taas muutama. Jaa. Niin. Elikkä... no. Niin. Ja mä ajattelin, että mä teen tänne niinku semmoseen, että tää niinku mä kaivan tän ihan tyhjäksi. Ja siellä on niinku vaikka joku lasilattia tai semmonen. Sitä pitää vielä vähän miettiä. Mites tää vesi muuten? Tää laava. No nyt se laava on valunut alas. Toi ei edes riko mitään. Okei, ja no. Pitääkin vähän kysennelliltä, että mikä tossa on vikana. Ja niin. Elikkä. Tämä täällä näistä muita kirjahyllyjä. Muutama kappale.
Ja mennäänpäs laittamaan tuon. Tän takia nämä on mukavia. Vaikka niissä ottaakin vähän vaikoa. Ja niin. Elikkä tässä on suht paljon näitä blokkeja, elikkä tän kaivaminen kyllä kestää sitten jonkun aikaa. Että niin, jos täältä ei tule uutta videota taas johonkin aikaan, niin voitte arvata, mitä me on tekemässä. Ja sitten niin toi Mass Fabricator-systeemi halusin toimimaan sen takia, että niin kun sais tehty sen. Ja upsis, mitä me kerron. Ton Quantum Helmetin, niin toi voisi olla vähän kätevämpi, kun pystyisi hengittämään niin kuin veden alla. Nanosuitille ei muistaakseen muu. Muistaakseen. Pitääkin mulle ehkä tarkistaa. No, aika loogista. Kyllä olisi, että sille ei pysty. Ja miekkahan jo kohta. Elikkä me voisin vaikka tehdä tästä uuden atomin. Ja noin. Otetaan toi pois. Otetaan toi tilalle. Heitetään kamoja tänne. Ja mäpä käväsin entis niinku levuttaa ton yhden atomin verran. Koska niin kiitos tän, niin se on vähän tälleen kätevää. Ja toi kananmuna, kun me vaan tuli ja spawnilta poimin yhden kananmunan ja sit heitin sen tänne ja sit tulikin kana. Niin, kuten no. No. Tulee nyt tänne siinä. Niin näette, että kahdesta iskusta kuolee. Ja sitten varmaan tiedättekin, että niin. No, sehän hyvin tätä XP:tä. Eli me touhuilen tätä jonkun aikaa ja jatketaan sitten. No niin, nytten Athame on lähes rikki. No, täällä on vielä joku yksi tai kaksi käyttöä. Näköjään noin monta. Ja palataanpas kotia. Heippa kana. Älä karkaa mihinkä. Ja niin jo. Home. Ja sitten otetaan täältä kaksi tämmöistä. Yksi tummoinen. Ja päätään tonne. Ja niin otetaan tää. Tuli 14 levulla, mikä on, no, kävi aika hyvä tuuri. Tai oikeastaan erittäin hyvä tuuri. Ja nytten katsotaan. Oh, siinä oli 13 josta. No niin. Ja nyt kunhan täältä tulee vaan joku hyvä, niin me on tyytyväinen. Jos tuli joku surkea, joku knockback kolmonen sinne, niin sitten me rakennetaan. No jaa, on se parempi kuin ei mitään, mutta no jaa. No joo, kyllä joku kuitenkin sanoisi kommenteissa, että minä voisin laittaa cheat moden päälle ja sitten täällä muuttaa noita, mutta ne pelaa legitisti. Ja cheattaa. No housut ajas. Kypäraha joo kohta. Elikkä minä voisin ehkä käydä vaikka vähän levuttaa siellä. Niin kuin ihan jonkun kaksi levua tai jotain, että niin sais ton uuden armorin tehtyä. Elikkä voisi käydä sitä siellä. Niin joo, ja sit toi minimappi. Niin täällä on nyt tällä hetkellä laitettu toi kartan
latausetäisyys tai mikäli onkaan tulee vähän lyhyempään joidenkin lakijuttujen takia ja niin sen takia se vähän tolleen bugaa toi minimappi. Mutta no se nyt ei oo kuitenkaan silleen niin iso ongelma. Me voin vaan zoomata sitä yhden pykälää eteenpäin ja noin nyt sitä ei edes huomaa. Mutta no joo, otetaan nyt kolmas levukin, että niin saadaan ne kengät. Vaan nyt en kuole. En kuole. No. Miss. No. Kolme levua. Ja joo, no. Home. Ja tehdään välissä. Tehdään kunnolla. Ja me tiedämme sen, että täältä on helpomminkin. Ja noin. Elikkä housut. Kypärä ja kengät. Ja nyt se kysyy, että milloin tulee uusi video. Kysykö. Eikö se? No, jää nyt tuli tonne mumpleen näköjään. Ja niin on, torsit. No mitä? Mitä? Tossa. Torsit. Mitä kohta tarkoittaa koko. No, joo. Ehkä lopetan. Elikkä entsantataanpa. No näin. No, yksi protektion. Protektion kaksi. Aha. Ja no ja. Ja, ok. No. Mennäänpä sinne. Joo, tos on kaikki tullu. Noin. Ja saanko me nyt jatkaa näitä omia hommia? Tossa. Tommonen. Noin. Joo. Noin. Toi tuonne. Enderpearlit. Torchit. Ei tarviikin lisää. Noin. Ja. No. Tänne ei mitään. Mitä? Joo. Hyvä ajat sekaisin, kun mä ajattelin, että mä oon tehnyt pitkän videon, että sitten mä tajusin, että mehän oli siellä, että Enderman ei metsästäisi. Ja meillä on tuo kuvaus päällä, niin luulin, että tuli pitkä, mutta ihan tää olekaan vielä kovin pitkä. Ajattelin melkein lopettaa sen. Kauheeta, eikö se olekin? Niin, no, mä ajattelin, että mä vähän täällä luoliin lähden pyörimään. Mä ajattelin, että vois noita materiaaleja täältä välillä käydä. Juu. Ja tän takia myös nää Enderpearlit on käteviä. Hyvä, moi. Kolme isku Enderman. Joo, hyvin. Hyvä, moi. Ja mobiit tai tämmöset niinku tämmöset joihin creeperit, niin ne kuuleeko ne yhdessä? No, kuitenkin aika lähellä. Ja todennäköisesti niinku tolleen, josko ne palaa, niin joku olleen siihen tulee, tai sit joku yksisku nyrkillä tai silleen, niin
todennäköisesti riittää. Ja me kun on täällä näitä luolia valassa aika paljon, niin huomaatte varmaan, että niin täällä on järkyttävästi näitä mobeja. Ja mitäs täällä on? Roskaa. Ja on timantteja. 20, mut silti me haluun timantteja. Niin. Elikkä... jos vaan tommonen. Mut on löytynyt jo muutama täältä, mutta... Siellä... vanhassa, tai siis... vanhemmassa, mistä minä edes kerennyt tekemään videoita siis. Niin sieltä me löydettiin ihan järkyttävästi noita spawnereita meidän paikan alta. Ja siis myö, eli minä ja Hilpe. Ja siis niinku, niitä oli ihan oikeesti silleen, yhdessä paikassa kuului 4 silleen, että tietyissä paikassa kun oli, niin varmaan ne kaikki olisi ollut aktiivisena. Tai sitten ei nyt ehkä ihan muut. No, kuitenkin sillä ihan järkyttävästi löydettiin niitä. Ja sitten tietysti joku nyt taas rakee siellä vaan, että niin kerään materiaalit, katon noitakin. Joo, me kerään ne joskus myöhemmin. Mut mietitkään ensin valasta nämä paikat ja silleen ja sen jälkeen myöhemmin vasta käydä keräämässä ne. Koska sitten täällä pystyy silleen turvallisesti liikkuu ja yleensä oikeesti me ihan tolleen eteen noille. Joo. Voiskos täällä vielä mitään? Täällähän on vielä näitä pimeitä käytäviä. Tai ei sitten. Ja... joo. Minulla on itselläkin pulla kumista, en myy. Katsos vaan hämähäkkejä. Mitä tää näytti ihan niinku silloin joku Netherrack-skini ollut, kun se kuoli? Vaan näytti jotenkin siltä, kun moi. Jaa. Nämä luonnolliset turtsit. No, tää käytävä loppu sit siihen. Jaa, niin, no. Oli mielessä, että minun puhuu jostain, mutta en ole jostain taas muista yhtään, että mistä minun pitää puhua. Meillä on muistiongelma. Aina on silleen, että just kun ajattelee, että käy kuvaamaan ja sitten et miettii, että niin jos tulee joku tylsä kohta, niin mikä niin just pitää silleen vaan puhua siinä jotain. Ja, niin sitten kun se kohtaa, niin sitten ei enää muista, mitä, että mistä niin piti puhua. Ihan kun mä olisin sanonut tolle aikaisemminkin. Tuli jotenkin semmonen tunne vaan yhtäkkiä. Tai ihan kun joku muukin olisi sanonut joskus aikaisemmin, joku isompikin julkis lainausmerkeissä. Julkis. Kuulostaa jotenkin tyhmältä, kun puhuu video, tai puhuu tyypistä, kun tekee videoita ja sit sanoo, että iso julkis. Joo, niin ja sitten täällä on just tämmönen, että yli 2,5 minuuttia, kun on ollut tulee idlenä. Elikkä siis, et ole tehnyt mitään oikeesti. Siis myöskään liikkunut, niin tulee tolle automaattikikit. Ja leksät, kun sä oot niinku jonkun minuutin ollut paikallaan tai jotain, niin sit se menee tuohon idletilaan. Ja sitten siinä, kun sä oot tullut 2,5 minuuttia, niin heippa. Tuon takaan taitaa olla jotain.
Juu, tänne on jatku käytävä vielä lisää. Kato moi. Mitäs menee? Semmosta. Joo, sieltä tuli kaksi pearlia vissi. Oliko se nyt jopa kolme? Kyllä vissi kaksi tuli. Tallu käveli tallissa. Täällä katos, vaan katos, katos. Hämiä. Hämä, hämihäkki. Joo. No, kun nyt tätä inventoritilaa, nyt otetaan kaikki. Ja meillä on mossut käyn kerran myöhemmin. Jos mennään koskaan löydän tänne. Ja täällä mitään ei. Ei oo täälläkään. Niin, joo. Yksi juttu tuli just mieleen, että niin, me kyllä tästä vähän mainitsin jo Industrial Skyssakin, mutta no, koko, sitä on aika nälkä. Niin, koulut loppu. Kesäloma alko. Ja niin, no, tää tarkoittaa niinku kahta asiaa. No, tai siis, niin. Elikkä siis, niin, voi olla, että minulle tulee enemmän videoita. Niinku silleen jo enää päivinä. Mutta taas voi olla, että niin minulle, tai minulle tulee vähemmän videoita. Koska minulla on enemmän vapaa-aikaa, että minulla on enemmän aikaa tehdä videoita. Mutta taas sitten niin samalla tulee se, että kun mulla on enemmän vapaa-aikaa, niin me todennäköisesti teen muutakin kuin istun koneella. Ja sitten niin lopputulos, että me on vähemmän aikaa koneella ja me teen vähemmän videoita. Oliko se mitään järkeä? Toivotaan, että se kuulosti järkevältä. Ja niin. Ja myös tuntuu, että me on nyt taas Usender. Sieltä on se arkokin. Niin no, myös tuntuu, että mä oon tarpeeksi höpisty tässä ja pyörinyt luolissa. Todennäköisesti tylsistyttänyt. Kaksi Endermania, mikä näin nyt on? Niin, ja niin, kukaan moni jostainkin jakkohan jakso katto. No, siellä YouTuben tilastoistahan sen näkee. Elikkä niin, no. Niin kuin aina, niin muista tykätä, kommentoida, subata, niin edelleen. Ja täällä on Squidi. Me on keskellä merta. Ja täällä on Squidi spawnannut tämmöseen. Jaha, no, mikä siinä? On kyllä pintaan. Elikkä, niin, no. Hei hei ja seuraava jakso sitten taas joskus, kun mä saan jotain tehtyä. Ne on neljä huoneet, ne on vielä kattelut niiden idea. Tai ehkä Notchilla oli jotain suunnitelmia niihin, mutta sitten kun se luopui tästä Minecraftin kehityksestä, niin sit se jääkin tulematta kokonaan se, mikä Notchilla oli ideana. Kannot on kuitenkin tullut jo 1.0 lähtien. Ja sen jälkeen on jo näitä tätä generointikoodia muutettu ja kaikkea, että niin. Milkohan noille. Tai niin. Niin. Joo. No. Heippa.